Moi, mä oon Pekka ja tässä tulee arvioni elokuvasta Barbie. Pääosassa Marko Ropi sekä Ryan Gosling, ohjaajana Greta Gerwig. Barbie on tämmönen pinkki Barbie, joka elää kivaa ja muovista elämää Barbie maailmassa. Kun hän alkaa kyseenalaistaa omaa elämäänsä ja pohtii, että onko kukaan miettinyt kuolemaa? Ei ole. Sitten Barbien jaloista, tu jaloista tulee lättänöitä ja lähtee etsimään totuutta oikeasta maailmasta. Mukana Ken, joka etsii omaa miehisyyttä. Elokuva kestää sellaiset vajat kaksi tuntia, mikä on oikein hyvä kesto. Se on liian pitkä, vaan juuri sopivan pituinen. Sen on omaa siitä, että tarina etenee tosi hyvin. Enkä mä koskaan, koskaan katsonut kelloa, että mitä kello on ja kautta vielä kestää. Ei. Viihdyin oikein hyvin ja nauron erittäin paljon. Tässä oli todella osuvaa huumoria esimerkiksi miehistä ja sukupuoleen liittyvistä stereotypioista. Ja ennen kaikkea itse ironiaa liittyen Barbiin. Mä pelkäsin, että tämä elokuva on vain tämmöinen Jee, yeah, Barbie on kiva, wuhu, ostakaa Barbie-nukkia. Tämmöinen niin kuin barbie vaan niin kuin he, hehkutetaan Barbia silkkihansikkaan ja ei kritisoida lainkaan. Kyllä, barpia kritisoitiin mallattiin aika pahasti. Jopa niin pahasti, että hän alkoi itkeä. Tosin niin kyllä minäkin aloin itkeä. Ja tässä on myös hyvää itsekritiikkiä liittyen Mattele leluyhtiön, joka aikoo tehdä ainakin 45 leluelokuvaa leluihin, jotka tämä yhtiö omistaa. Eli Mattelillekin vihdoitiin oikein osuvasti ja on hauskaa. Tuo myös erittäin liikuttava kohta ja mäkin itkin, jos itkemiseksi lasketaan se, että tulee kyynelijä silmistä ja niiskuttaa. Niin Joo. Mutta oli hauskaa, nauraa mukavasti. Ja Marko Trobi on erinomainen barbiana. Eli hän ei ole vain barbia ja lausu sanoja, vaan hän on luonut tunnetta peliin ja näyttelee barbieta koko sielullaan ja kehollaan. Myös Ryan Gosling on todella hauska. Häntä nähdään yleensä vain tällaisissa no, draama-elokuvissa. Mutta hänellä on myös erittäin hyvät komedialliset kyvyt, esimerkiksi elokuvassa Crazy Stupid Love, Hölmö hullu rakkaus, niin se ei ollut oikein hauska tai en yrittänyt olla cool. Mutta tässä Ghostring on todella hauska ja vettää upean musikaalinumeron, jota voisi verrata tuohon Jack Blackin Beaches balladiin elokuvasta Super Mario Brothers. Mut voi vähän haittamaan se, että tässä on monia hahmoja, mikä on kivaa. Esimerkiksi Sex Education Netflixerasta on mukana näki kolme näyttelijää. Ja on myös muutakin kivoja hahmoja. Esimerkiksi Allan. Joka on vain Allan. Mutta tätä näyttelee Michael Siraa, joka ei ollut hirveästi viime aikoina leffoissa. Hän läpi mun, osa oli Superbad, tämmöinen sekä Scott Pilgrim vastaan maailma. Se tulee jatkoosa, niin hän olisi nähnyt, niin hän olisi halunnut nähdä enemmän. Sekä Will Ferrelliä, kun on uskomattoman hauska näyttelijä, tuttu Saturday Night Livesta ja noista kodikomediosta. Hän on tuon leluyhtiön johtaja, niin hän vain on siellä ja yrittää saada Barbie, mutta se on ikävä, että hän tänään enemmän. Ja tässä maailmassa on niin monta kiniä ja barbietä, että kaikille ei vaan ole yksikertaisesti aikaa. Osa jää kameon rooleksi, mikä on hauskaa. Se on, on, esimerkiksi Dualipa mukana ja noin korkeita muita siellä on mukana, mutta on kovia nimiä ja tosi hauskaa. Mutta yhtä kaikki nautin elokuvasta suuresti ja mä annan tälle neljä tähtiä. Se on erittäin hyvä, hauska, hykryttävän hauska, mutta itse eroninen ja ajoittain erittäin liikuttava. Suosittelen katsomaan, jos pidät barpista, viat barpia. Tai et tiedä yhtään mitään, mutta haluat vaan Pistä aivot narikkaan ja nauraa koko raan edestä ja viihtyä. Onks se mennyt Barbiin, mitä pidit? Pistä kommenttia, peukkua ja tilaa kanava, niin näet lisää mahtimia ja hienoja arvioita tästä mun hienosta yksityistäni. Täällä Barbie maassa. Moi!